Ihmisen uni, mitä sillä tekee? No, unellahan on todella paljon kaikkia erilaisia ulottuvuuksia ja määritelmiä ja mittaustapoja. Mutta silloin kun puhutaan unesta ja ihmisen nukkumisesta, niin yleensä ensimmäisenä nousee unen kesto esiin. Eli se on se, mihin on kaikkein helpointa tarttua ja kaikilla on joku oma kokemus siitä, että kuinka kauan on itse nukkunut. Ja se myös herättää aika paljon ärtymystä ja kysymyksiä, että minkä takia meidän täytyy nukkua niin tavattoman paljon, että eikö voisi nukkua vähän vähemmän. Ja eräs suuri ajattelija onkin ehdottanut, että eikö voitaisiin vaan nukkua vähän nopeammin tai tehokkaammin, mutta valitettavasti se ei ihan kaikille sovi ratkaisuna. Ja monet meistä nukkujista on myös sitä mieltä, että se minimimäärä unta, millä vaan jotenkuten tulee toimeen, on samalla myös se maksimimäärä aikaa, minkä on valmis uhraamaan unelle. Ja suurin osa kumminkin tietää jollain tasolla, että näin ei pitäisi olla. Ja riittävään uneen selvästikin nyt on ruvettu kiinnittämään yhä enemmän ja enemmän huomiota, kun katsoo tätä väkimäärää täälläkin tänään. Että selvästi sille on tilausta, että unen määrästä puhutaan enemmän. No, kukaanhan ei varsinaisesti tiedä, että minkä takia täytyy nukkua niin tavattoman paljon, ja kukaan ei tiedä mitään yhtä yksittäistä semmoista funktiota, mikä unella on, vaan on todennäköistä, että unella on tosi monta eri funktiota, koska näyttäisi siltä, että on tosi monipuolisia hyötyvaikutuksia, mitä unella on. Ja unen kesto toimiikin tässä jonkinlaisena sateenvarjona, eli todellisuudessahan sinne unen keston alle kätkeytyy monenlaisia eri rakenteita. Ja kun ihminen nukkuu illasta aamuun sen 7 tai 8 tuntia, niin yöhön ehtii kätkeytyä semmoiset 4 tai 5 kokonaista sykliä eri univaiheita. Ja nyt tiedetään jo, että sekä nämä unisyklit että kaikki tämmöiset erikoismikrorakenteet, mitä siellä unessa on, on todennäköisesti ne unen hyötyvaikutuksen taustalla olevat tekijät. Eli siellä on kaikenlaisia erilaisia aaltoja ja sitten erityismaininnan saa unisukkulat, jotka on sellaisia tietyn taajuisia purskahduksia, aktiviteettia. Mutta näitä syklejähän ei tavallinen nukkuja ikinä pääse näkemään, niitä pystyy jäljittämään vain EEG:llä. Ja niinpä onkin sitten niin, että käytännössä voi varmistaa vain riittävän pitkällä yöunen kestolla sen, että saa riittävän määrän näitä kaikkia eri univaiheita. Ja tässäkin on vielä se ongelma, että jos unen ajoitus tai laatu on huono tai ongelmallinen, niin sitten välttämättä ei siitäkään huolimatta saa riittävästi noita eri univaiheita. Ja sitten ollaan lirissä. Mutta näitä lirejäkin on monenlaisia, eli uni on nimittäin yhteydessä tosi moneen erilaiseen prosessiin, mitä on käynnissä kehossa, niin kuin täällä on jo aiemmin mainittu. On aineenvaihduntaa ja immuunijärjestelmää ja hormonien eritystä ja ruokahalua. Ja tosi monet fyysiseen ja psyykkiseen terveyteen ja hyvinvointiin liittyvät asiat on ihan riippuvaisia riittävästä unesta. Meidät on jostain syystä vaan rakennettu niin, että suurin piirtein 1/3 ajasta kuuluu käyttää nukkumiseen. Ja tiedetään jo, että vaikka syvä uni on ehkä se, mikä nostetaan useimmiten esiin kaikkein tärkeimmäksi univaiheeksi, niin myös kaikilla eri univaiheilla on se oma funktionsa. Eli ei voi ajatella niin, että vaan se syvä uni on kaikkein tärkeintä, vaan fyysisen ja psyykkisen hyvinvoinnin kannalta niin kaikilla vaiheilla ja myös niillä mikrorakenteilla on oma roolinsa. Ja tästä onkin jo puhuttu vähän tänään, eli tässä näkyy ihmisen, normaalin ihmisen EEG-dataa, ja samoin kuin eläimillä, niin ihmisillä on eroteltavissa toi REM-uni ja non-REM-uni. Ja tuossa ihan ylhäällä näkyy valvetta, vasemmalla ylhäällä näkyy semmoinen ihminen tai semmoisen ihmisen aivosähkökäyrää, joka on ihan valveilla, ja sitten siinä oikealla puolella on semmoinen, joka on nukahtamaisillaan. Ja tuossa alhaalla taas on vasemmalla puolella non-REM-unta, aika syvääkin unta, ja sitten taas oikealla alhaalla on REM-unta. Sitten tässä voin vertailun vuoksi näyttää kiihtyvyysanturidataa, eli siinä on myös 3 tuommoista vastaavaa kuvaa. Ihan ylimmässä näkyy valvetta, ja siinä keskellä näkyy myös pieni nukkumispätkä,
mutta siitä valveesta näkee hyvin selvästi, että on paljon kaikenlaista aktiviteettia. Siinä on mitattu kiihtyvyysanturidatan lisäksi myös valoisuutta ja lämpötilaa. Keskimmäisessä pätkässä näkyy semmoinen alkuyön unipätkä, 4 tuntia, ja siinä pitäisi siis olla syvää unta. Ja ihan alhaalla näkyy sitten loppupätkä unesta, eli siinä olisi sitten REM-unta. Ja niin kuin varmaan kaikki huomaatte, niin tästähän ei oikeastaan näitä univaiheita näe. Eli on ihan selvää, että aivosähkökäyrästä näkee, että aivot käyttäytyy eri vaiheiden aikana eri tavalla, ja on ihan selvää, että aktiivisuus rannekkeella, joka pohjautuu pelkästään kiihtyvyysanturidataan, niin näitä eroja ei voi eri univaiheiden välillä nähdä, ainakaan kovin luotettavasti. No, unesta kumpuava fyysinen hyvinvointi liittyy tietysti paitsi lihasten ja hormonien ja aineenvaihdunnan toimintaan, myös aivojen toimintaan. Ja glymfaattinen järjestelmä tulikin täällä jo esiin, eli aivojen oma imusuonisto, joka puhdistaa kaikki mahdolliset aineenvaihduntajäämät, mitä sinne on jäänyt aivoselkäydinnesteen avulla. Ja vielä ei ihan tarkkaan tiedetä, että mihin kaikkiin oireisiin glymfaattinen järjestelmä ja sen toiminta onkaan yhteydessä, mutta se jo tiedetään, että yöunet ja varsinkin se syvä uni on yhteydessä siihen glymfaattisen järjestelmän ja aivopesuajan toimintaan. Mutta aivojen puuhat on muutenkin öisien aikaan aika lailla semmoisia tutustumisen arvoisia, koska muisti, oppiminen ja tunteet on silloin tosi vahvasti pinnalla. Eli vaikka tuo glymfaattinen järjestelmä voikin osaltaan olla yhteydessä mielialaan ja kognitioon, varsinkin tietyissä neurodegeneratiivisissa tiloissa, niin entuudestaan tiedetään myös, että nämä eri univaiheet on tosi tärkeitä muistikonsolidaation kannalta. Eli karkeasti ottaen REM-unen aikana käsitellään vähän enemmän tunnepitoisia asioita ja non-REM-unen aikana sitten enemmänkin muistiasioita, vaikka molemmilla univaiheilla toki on roolinsa muistin kannalta. Ja jos ajatellaan aivoja ihan mekaanisella tasolla, niin voidaan puhua, että unisukkulat siirtää sitä muistettavaa ainesta talamukselta aivokuorelle. Ja näihin ilmiöihin päästään siis käsiksi jo melko tavanomaisella EEG-mittauksella, että siihen ei tarvi paljon sen tarkempaa hifistelyä. Ja meillä Sleep and Mind-tutkimusryhmässä tarkastellaan tosi monipuolisesti näitä uneen liittyviä kognitiivisia toimintoja. Meillä on sekä semmoista vähän kuivempaa tutkimusta, mutta myös semmoisia aika meheviä kokeellisia asetelmia. Ja välimuotona on sitten myös semmoisia tutkimuksia, joissa yritetään löytää yhteyksiä erilaisten piilevien rakenteiden ja sitten kognitiivisen suoriutumisen välillä. Ja yhtenä esimerkkinä mä nyt kerron lyhyesti tämmöisistä valemuistotutkimuksista, mitä meillä on tehty. Eli valemuistojahan syntyy silloin, kun ihmiselle annetaan vähän liikaa muistettavaa. Ja ihminen yrittää luoda sitten semmoisen semanttisen oikopolun. Ja esimerkiksi tässä näkyy hyvin semmoinen tyypillisesti käytetty sanapohjainen paradigma. Eli tutkittavalle esitetään joukko sanoja, jotka liittyy toisiinsa semmoisen semanttisen ydinsanan kautta, mutta tota semanttista ydinsanaa ei koskaan kerrota sille tutkittavalle, eikä pyydetä muistamaan sitä, vaan annetaan pelkästään iso lista kaikkia mahdollisia sanoja, joissa on kätkettynä tämmöinen semanttinen ydinsana. No, tavallaan noi valemuistot voi tällaisessa tutkimusasetelmassa olla ihan hyödyllisiä, eli ne toimii semmoisena oikopolkuna, mutta samalla ne on myös vääriä, eli ne tuottaa sen valheellisen muiston. Ja me tutkittiin lähes 200 nuorta tällaisella asetelmalla, pistettiin ne nukkumaan ja löydettiin pari aika mielenkiintoista juttua. Eli nuoria pyydettiin palauttamaan mieleen niitä sanoja, mitä niitä oli illalla kuuntelutettu. Ja jostain syystä kävi niin, että ne tytöt, jotka nukkui pisimpään, palauttikin mieleensä suuremman määrän semmoisia ihan vääriä sanoja. Eli semmoisia, jotka ei olleet niitä listattuja sanoja, mutta ei olleet liioin niitä valemuistosanoja. No, tarkemmissa analyyseissa sitten selvisi, että unisukkuloiden aktiivisuus yön aikana olikin tässä se merkitsevä tekijä. Eli mitä enemmän unisukkuloita oli silloin yön aikana,
mitattu EEG:llä, niin sen tarkempia ja täsmällisempiä ne muistot oli. Eli unen kesto ei yksinään kerro juuri mitään siitä, mitä pään sisällä tapahtuu, vaan tarvitaan vielä spesifimpiä mittauksia, jotka koskevat aivojen eri alueita ja unen ajoitusta. Ja vain sillä päästään selville niistä mekanismeista, mitä ihan oikeasti muistikonsolidaatiossa ja esimerkiksi masennusoireilussa tai ahdistuksessa tapahtuu yön aikana. Kiitoksia.